Katri Nuksu Koivisto, PK35 ja Palokissojen välinen ottelupäätyyri 1-0. Millainen ottelu nähtiin? No nähtiin meiltä, sanotaan, semmoinen, että hallittiin peliä oikeastaan täysin ja Palokissat puolusti. Se tuntui aikamoiselta pussilta sinne, mikä sinne valahti sinne niiden maaliin, että ei alkoi ehkä turhautua siinä, mutta toisaalta ei ehkä se usko loppunut siihen omaan tekemiseen ollenkaan. Ja sitten saatiin puserettua se maali sieltä sitten loppuminuuteilla. Että. Miten tärkeä voitto oli mestaruustaistelua ajatella? No ilman muuta tosi tärkeä, että joka ikinen pelihän meidän pitää tässä voittaa, että ei siinä mitään, mutta että olihan tämä hyvä alku nyt kuitenkin saada toi 3 pistettä tästä, niin kuin, tästäkin pelistä, ja meillä on 4 peliä nyt jäljellä ja kaikesta niistä sama, niin se on sitten mestaruus meille. Miten kausi on vastannut odotuksia, mitkä oli tavoitteet, kun lähditte kauteen? Onko tämä sama sijoitus nyt, mitä ajattelitte silloin? No tämä nykyinen sijoitus, sille ei itse asiassa mitään väliä, että sitten 18. lokakuuta, silloin se on se, mikä ratkaisee, ja silloin me halutaan olla ykköspaikalla, ja se me varmasti hoidetaan, kunhan sitten saadaan. Joo, siis me hoidetaan se, kyllä. Mietin ollut, että mikä joukkueessa sitten on onnistunut tällä kaudella, mikä on tämän hyvän pelin takana? No me ollaan saatu onneksi aika hyökkäävää peliä harjoittaa tässä koko kausi, että pakkinakin se on mukavaa, että saa olla aika hyökkäysvoittoinen. Meillä on aika paljon jakautunut se maalinteko, vaikka meillä on Sanni ja Sanna, kummatkin tehnyt tosi paljon maaleja, mutta että meillä muutkin pystyy sitten ottaa vastuuta. Vaikka sitten se vasen pakki, joka sieltä sitten käy sen räppäämässä sen maali, että sille ei sinänsä ole väliä, mutta että tuntuu, että meillä kantaa vastuuta koko jengi, ja se on mun mielestä hyvä joukkueen merkki. Entä tämä kotistadion, millainen paikka tämä on pelata? No kyllähän, täällä on ihan mukava, että meillä on pelit sujunut täällä ihan hyvin ja ei ainakaan voi valittaa. Että. Onko tuosta keinonurmasta, tekonurmasta minkälaista etua? No meille se on yleensä ainakin, että pallo liikkuu, tai jos saadaan liikutettua palloa nopeasti, niin siitä on hyötyä. Että tänään se ehkä kesti vähän liian kauan meidän kierrätys ja se sitten näkyy ehkä sitten, että ei tosiaan saatu palloa ihan niin nopeasti liikkeelle kuin halutaan, mutta että kyllä tämä kenttä kuitenkin antaa mahdollisuudet siihenkin.